No niin, terve kaikille ja tervetuloa taas Loikan seuraavaan webinaariin. Mun nimi on Samuli Rantala, yksi Loikan perustajista, ja mun tausta on se, että 2007 ekan kerran törmäsin Salesforceen ja puolet mun ajasta mä olen ollut asiakas ja puolet sitten konsultti. Mulla on kollega tänään mukana, Jussi Stark Salesforcelta. Mietittiin, että miten mä kertoisin susta, mutta mä ehkä tiivistäisin, että kaiken Salesforce-teknologian superguru. Tervetuloa. Ja me jaetaan tätä webinaaria siten, että mä käyn muutamia käytännön asioita eka tuossa läpi, että mistä on kysymys, miksi tämä asia on tärkeä. Jussi ottaa sitten Staken haltuun ja käy läpi sitten vähän konkreettia demon kautta. Aiheemme on tänään automatisoi CRM:n ylläpito tekoälyn avulla. Ja me haluttiin tämä aihe ottaa sen takia, että kun tuossa katsoo tuommoista noin 100 projektia, mitä tässä on itse tullut käytyä läpi, niin kaikki sitä tietoa aina sinne systeemiin haluaa, mutta miten se sinne saadaan, miten sitä hyödynnetään, miten sitä automatisoidaan, että se tieto saadaan sinne järjestelmään, ja jotta se jotain tuottaa, niin nyt on hyviä teknologioita siihen. Ja ajateltiin, että käydään niitä läpi, toivottavasti tämä inspiroi teitä, tuo uusia ajatuksia ja luottoa siihen, että ei se lopulta niin kauhean vaikeaa ole. Mä lähestyin tämä asia itse siten, että mäkin kysyin sitten tekoälyltä, että mulla olisi tämmöinen tarve. Tämä on se haaste, miten sä kuvaisit tätä asiaa jotenkin siten, että se olisi niinku kuvauksellisesti niinku ideologia siitä, että dataa tarvitaan, se on jossain, niin mitä sä tekisit? No tekoäly vähän alkoi kuvaa sitä, että ehkä se on vähän niin kuin kaivo. Kaivossa pitää olla vettä, jotta se palvelee käyttöön. Eikä CRM:ssä pitää olla kenttiä ja dataa. Kaivoon saadaan sitä tietoa, tai oikeastaan sinne saadaan vettä, sitä tulee pohjaveden kautta, joskus sinne pitää vähän kantaa sitä tai muita keinoja. No CRM:ssä on ihan sama, että sinnekin pitää sitä dataa saada. Mutta sitten kun meillä on se kaivo siinä ja meillä on se CRM siinä ja me ollaan syötetty sitä dataa, niin sitten kaikki odottaa, että se jotenkin maagisesti kääntyisi jotenkin semmoiseksi, että hei, hyvä, että mä syötin sen, koska eihän me muuten olisi tiennyt tästä asiasta yhtään mitään. Eli miten ihmeessä sekä kaivo että CRM sitten tuottaa sen tiedon semmoiseen muotoon, että se kertoo mulle oikeasti, että hei, tämä oli hyvä juttu, näin mun pitää tehdä. Mutta lopulta sitten, että vaikka kuinka se kaivo toimii, kuinka se CRM toimii, niin kyllä meidän kuitenkin pitää jotain osata itse tehdä, että miten se itse asia oikeasti käytäntöön sitten siirtyy. No mikä tässä on sitten se probleema? No tarve on ihan selkeästi, että CRM tarvitsee dataa, jotta voidaan johtaa toimintaa, reagoida tilanteisiin, tehostaa prosesseja, selvittää ongelmia, tehdä erityyppisiä pelikirjoja, aktivoida tiimejä ja säästää rahaa ja niin poispäin. Tämähän on ihan selkeä. Mutta mikä se haaste sitten siinä on, niin se on ehkä vähän liittyy siihen niin datan luontitapoihin. Se ei välttämättä ole niin käytäntöjä. Hei, me sovittiin, että next step laitetaan aina, jotta me tiedän vaikka, että toppari on oikeasti validi, että me tiedetään, mitä tapahtuu. Mutta kokemuksen kautta voisi niin sanoa, että toiset tekee, toiset ei. Joskus on jaksamista, joskus on ihan vaan, että en mä nyt viitsi, mä en ehdi tai mä en muista. No sehän johtaa sitten ihan täysin siihen, että se data ei ole yhtenäistä, se rakenne on sekava, ja lopputuloksena, kun pitäisi yhteenvetoa tehdä, niin ei se sitten onnistukaan. Niin kaikki vähän niin kuin turhautuu siihen, että no kun mä yritin, no toi ei sitten tehnyt, ja sitten ollaan tilanteessa, että taas pitää tehdä jotain massapäivityksiä. Toki onhan sekin, että tehdään sitten integraatio siihen, haetaan sitä dataa jostain ja tuotetaan sitä tietoa sinne CRM:ään. Mutta onko se on kuitenkin vaan niin kuin dataa, ja loppujen lopuksi kun mietitään sitä, että tietäjät tietää, että mä pystyn tulkitsemaan tuosta tämän tyyppisiä asioita, niin se ei ole taas yhtenäistä kaikille. Se ei niin kuin aktivoi sitä käyttäjää. No miten tämä sitten fiksataan? Loppukädessä, jos katsoo nyt niin kuin tämän päivän teknologioita, niin ei se ole niin monimutkaista. Me käydään läpi vähän, että no miten se sitten käytännössä tapahtuu, mutta jos katsoo niin kuin nykytoiminnallisuuksia, mitä Salesforce on tuonut, puhutaan agenteista, puhutaan geneerisestä tekoälystä, niin nämä kyvykkyydet on kaikille jo saatavilla. Nyt meidän pitää vaan niin kuin uskoa ja innostua siitä, että lähdetään käyttämään niitä. No miten siihen automaattisen tietojen syöttöön sitten oikeasti päästään? No totta kai eka pitää katsoa, että on niin kuin perusta kunnossa, että mikä on prosessi, mikä on toimintatapa, mitkä on rakenteet,
ja vasta sitten mennään siihen seuraaviin asioihin, eikä aktivoida ne toiminnallisuudet. Makea juttu on se, että tänä päivänä ei puhuta mistään niin kuin megaluokan projekteista, vaan puhutaan aktivoinnista. Aktivoidaan joku asia, palvelee sitä tarvetta, minkä se perusta on tehnyt. No sitten kun on aktiiviset ne toiminnat, niin ei se ole vieläkään ehkä valmis. Sitten pitää niin kuin jaksaa sitä, niin kuin kerätä kokemuksia, ottaa käyttäjät mukaan, kysyä, vähän joskus pilke silmäkulmassa, mutta innovoida ja avoimesti. Mitä se tarkoittaa, kun pistetään perusta toiminnalle kuntoon? No data pitää saada johonkin. Pitää olla kentät, pitää olla rakenteet, pitää olla jonkunlainen niin kuin myynnin frameworkki. Jos miettii, että miten vaikka oppareita hallitaan, niin kyllähän meillä on aina niin kuin tietynlaiset stageit siellä, mitä tapahtuu missäkin vaiheessa, miksi me ollaan tässä tasossa, että asiakas tekee päätöksiä. Meillä on prosessi taustalla, meillä on tietty tieto taustalla, jotta me voidaan päättää, että tässä vaiheessa me tiedetään, että ketkä päättää, miksi päättää, miten päättää, mikä on sovittu raha-asia, mitkä on kaikki muistiot, next stepit ja niin poispäin. Nämä pitää kuitenkin olla siellä rakenteissa. No mistä se tieto sitten sinne syntyy? No sähköpostit, erityyppiset muistiot, tallenteet, dokumentit. Tämä pitää jotenkin saada järjestelmään, mutta järjestelmä hoitaa sitten loput. Ja tämä on se fokus, mihin me tänään keskitytään. No onko tämä nyt kauhean vaikeaa? No ei tämä kyllä ihan oikeasti ole. Mä väitän, että kaikki teette osittain näitä asioita. Mutta koska tämä tieto on vähän niin kuin siellä niin kuin syövereissä, niin miten sitä hyödynnetään sitten lopuksi? Mitä se sitten kertoo, kun se muistiossa lukee, että hei, oli hyvä palsu, sovittiin palsu 15. syyskuuta, Matti vinkkasi tämän asian. Miten se saadaan sitten käytäntöön niin, että se kone kertoo, että hei, tuolla on sun seuraava tehtävä. No miten sitten se aktivointi? Mekin väittäisin, että Jussi, meidän täytyy puhua tästä vielä, mutta nämä on jo nämä toiminnallisuudet pitkälti olemassa. Niitä ei välttämättä kunnolla aktivoitu tai välttämättä ei ole tiedetty, että miten se aktivointi tehdään. Jotkut toki vaatii tietyn tyyppistä lisenssikokonaisuutta ja monesti me tänä päivänä puhutaan käytännössä niin kuin agenttityyppistä lisensseistä, mitkä sitten tuo sekä sen niin kuin agenttityyppisen teknologian, että sitten tekoälyteknologian, että sitten sen peruskoren siihen CRM. Osaa tulee vaan aktiivisemmin käyttää. Joskus huomannut sen, että tuntuu jotenkin monimutkaiselta jonkun asian arkeen vieminen. Mutta kun siellä löytyy oikea ryhmä, oikeat ihmiset, niin huomattu, että hei, tässähän se on koko ajan ollutkin ja nyt vaan lähdetään aktiivisesti käyttämään. Mutta ei siinä oli nyt vähän niin kuin pohjaa, että mistä puhutaan ja miksi puhutaan. Eli hypätään ihan käytäntöön seuraavaksi. Eli Jussi, tuutkos inspiroimaan meitä demon kanssa? Yes, kiitos Samu. Noniin. Yes, eli morjens kaikille munkin puolesta. Tosiaan mun nimi on Jussi Stark, Salesforcen tuoteasiantuntijatiimistä. Olen saanut kunnian olla jo useammassa Loika-webinaarissa mukana ja jälleen kerran täällä tänään, jotenka toivottavasti tulee seuraavaankin sitten kutsu. Katsotaan demon kautta muutama esimerkki tänään, aika lyhyesti perustavalla tasolla, mutta keskitytään siihen, että miten me voidaan sekä ihan vakiotoiminnallisuuksien puitteissa hyödyntää sitä kaivossa olevaa vettä ja sitten harnessoida siitä erityyppisiä asioita sitten myyjien sekä myyntijohdon käytettäväksi siellä CRM:ssä tekoälyn avulla. Sekä ihan vakiotoiminnallisuuksien puitteissa että sitten myöskin, jos on vähän räätälöidympiä esimerkkejä, niin miten me niitä pystytään lähestymään. Vaihdetaan myös muutama sana siitä, että miten me sitä vettä sinne saadaan, eli primääristi kun myynnistä puhutaan, niin myynti koostuu aktiviteeteista, teoista, miten me pystytään fasilitoimaan sitä, että niiden tuominen sille AIlle vedeksi kaivoon olisi mahdollisimman helppoa ja vaivatonta kaikille organisaatiossa. Eli näin. Aloitetaan tällaisesta meidän uudehkosta ihan vakiotoiminnallisuudesta kuin Agentforce Pipeline Management. Vakiotoiminnallisuudella tarkoittaa sitä, että tämä on kyvykkyys, minkä voi käytännössä vaan kytkeä päälle. Eli totta kai siihen tarvitaan sitten kyvykkyys päästä näihin toiminnallisuuksiin, mutta tällainen setup-mielessä äärimmäisen helppo laittaa ulos tässä kesällä tietääkseni. Katsotaan siitä muutama esimerkki.
Keskustelen sitten pikkasen vielä lisää tästä aktiviteettien merkityksestä, eri keinosta lokioida niitä keskustelua, missä formaatissa ne ikinä tapahtuukaan asiakkaiden kanssa. Ja sitten vielä lopuksi muutama esimerkki siitä, että miten me voidaan sitten räätälöidä mitä tahansa sen jälkeen, kun se perusta on tavallaan laitettu kuntoon. Eli hypätään ensimmäiseksi tuonne meidän pipeline-näkymään ja katsotaan, mitä tämä meidän uusi OTB-toiminnallisuus Pipeline Management Agentforcen avulla sitten siellä pystyy meille itse asiassa tekemään. Jes, eli ollaan tässä niin sanotussa Pipeline Inspection näkymässä, mikä on meillä ihan vakiotoiminnallisuus nykyään, mutta kuten ehkä sieltä joku saattoikin huomata jo, niin meiltä löytyy täältä nykyään tämä uusi solu nimeltä Agent Activity. Tässä mun näkymässä on nyt vain yksi opportunity näkyvissä sen takia, että pysyy mahdollisimman helppona katsoa ja seurata, mutta tosielämässä näitä olisi sitten huomattavasti enemmän. Ja kun mä hoveroin tuohon päälle, niin mä näen sitten tässä välittömästi, että siellä on tällaisia päivityksiä tapahtunut. Ja tässä tapauksessa me siihen päälle hoveroimalla nähdään, että siellä on päivitetty muun muassa Next Step sekä Stage Opportunityssä. Ja nämä päivitykset on tehnyt agentti täysin autonomisesti sen takia, että tässä kyseisessä demoesimerkissä me ollaan määritelty se sillä tavalla, että se agentti tekee autonomisesti ne päivitykset siellä taustalla ilman, että kenenkään tarvitsee sitä sitten erikseen sieltä klikata. Se voi olla myös hyväksynnän tai päätöksen kautta, mikä mulla on seuraava esimerkki, mutta halusin tässä vaiheessa tuoda esille, että voidaan myöskin se automatisoida ihan täysin. Se on teidän valittavissa, kummalla tavalla se niin sanotusti toimii. Tästä nyt sitten myyntijohtajana tai myyjänä, miksei tiimiläisenäkin näen, että Joey Fasulo on sitten hyväksynyt nämä AI-agentin ehdottamat datapäivitykset perustuen johonkin kanssakäymiseen, mikä täällä on tapahtunut aikaisemmin viime kuussa. Voidaan totta kai sitten painaa tuosta review, katsoa täältä sivupaneelista ja pikkasen tarkemmin siitä, että mitä siellä on tapahtunut ja mikä se niin kuin rationaalisen takana on. Tarkoittaa siis sitä, että AI myöskin vähän niin kuin kertoo meille, että minkä takia AI on ehdottanut tai automaattisesti tehnyt esimerkiksi tämän seuraavan stepin päivityksen, sekä sitten me voidaan myöskin porautua niihin lähteisiin, mitkä on oikeasti sitten ne datapisteet, mitkä ovat tuottaneet sen datan, minkä takia se päivitys tehtiin. Tässä tapauksessa siellä nyt oli vain yksi sähköpostiviesti, mutta siellä voisi ensinnäkin olla totta kai useampia sähköpostiviestejä, tai siellä voisi olla myöskin useampia erityyppisiä kanssakäymisiä, mitkä yhdessä ovat tämän aiheuttaneet. Siellä voi olla videokonferensseja, ihan manuaalisia muistioita, manuaalisia puhelumuistioita, lokioituja sähköposteja, automaattisesti tuotuja konferenssitranskripteja, summareita, mitä tahansa, mistä se data syntyy, voidaan ottaa mukaan sitten tähän mietintään. Tässä tapauksessa me nyt sitten nähdään, että tuossa for review boxissa tuossa vasemmalla ei ole mitään, eli meillä ei ole tapahtunut tässä diilissä mitään uutta, mistä agentti on sitä mieltä, että seuraava päivitys pitäisi tehdä. Mutta tässä mun seuraavassa esimerkiksi, mikä nähdään nyt seuraavaksi, mennään seuraavaan demosysteemiin, niin nähdään toinen vaihtoehto, eli siinä tapauksessa agentti ei tee sitä automaattisesti, vaan agentti ainoastaan ehdottaa. Eli kertauksena agentti voi tehdä automaattisesti tai agentti voi ehdottaa ihmiselle, että näistä syistä kannattaisiko ehkä vaikka tätä datapistettä päivittää. Se on sitten, että miten halutaan toimia. Tässä tapauksessa nyt se on tosiaan tämä puoliautomaattinen, siinä lukee review, tarkoittaa sitä, että mun kannattaisi katsoa tai suoraan hyväksyä, jos se mun mielestä näyttää heti hyvältä, tai sitten porautua tarkemmin katsomaan vielä tarkemmin, että mistä tämä oikeastaan johtuu tämä ehdotus. No, jälleen kerran täällä sivupaneelissa, ilman että meidän tarvitsee edestä diiliä avata, niin me nähdään tiettyjä juttuja siitä. Ensinnäkin me nähdään tästä Insights-välilehdeltä, että jos siellä on jotain sellaisia asioita, mihin mun mahdollisesti kannattaisi kiinnittää huomiota ihmisenä, AI tarjoilee ne mulle, siellä voi olla taas yksinkertaisempia asioita kuin vaikka, että diili liikkuu hitaasti tai diili on oudon näköinen verrattuna vertailujoukkoon, asiakkaalla on avoimia asiakaspalvelukeissejä auki, saattaa olla huomionarvoinen asia, tai sitten mahdollisesti tällaisia insightteja, mitkä nousee joko automaattisesti lokioiduista sähköposteista tai automaattisesti lokioiduista telekonferensseista, Teamsilla, Zoomilla, Google Meetillä. Nähdään muun muassa, että siellä on auktoriteettiin liittyen tullut jotain objectioneita tuossa viime aikoina, mihin sitten totta kai voisin pureutua tarkemmin, jos haluaisin, mutta tästä aika nopeasti jo käsityksen, että mitä tapahtuu. Agent Activity-täpällä me nähdään nyt tällä kertaa for review boxissa se, että mistä on kyse, eli tämä on tosiaan asetettu puoliautomaattiseksi tässä demosysteemissä. Mun pitää itse mennä katsomaan, että onko se hyvä, mihin se perustuu. Jälleen kerran mä voin avata sen rationaalin siitä, katsoa, että minkä takia AI tätä ehdottaa, sitten päättää joko editoida sitä tai hyväksyä sen sellaisena, ja jälleen kerran halutessani totta kai pureutua kaikkiin niihin datalähteisiin. Jälleen kerran on ne sitten meille telekonferensseja, muistioita, mahdollisesti lokioituja muistioita, mitä tahansa käytetään, niin ne pystytään sieltä katsomaan.
Poraudutaan seuraavaksi tähän diiliin. Totta kai tuossa niin kuin pipeline-näkymässä me nähdään nopeasti monista diileistä asioita, mikä on äärimmäisen hyödyllistä, jos on tämä suuri volyyminen myyntipipeline, tai mä johdan vaikka isoa myyntiorganisaatiota, pystyy supernopeasti katsomaan vähän niin kuin siinä, että missä mennään mun niin kuin tiimin diilien suhteen, näyttääkö ne siltä, miltä pitää, ja tapahtuuko niissä asioita, ja mä näen myöskin nopeasti, että mitä muutoksia niissä on tapahtunut. Antaa huomattavasti enemmän läpinäkyvyyttä ja tehokkuutta siihen myynnin johtamiseen, kuin se, että mun pitäisi kysellä ihmisiltä, että tapahtuuko jotain vai ei. Ja se myöskin sitten antaa sellaista tiettyä accountabiliteettiä sille myyntiorganisaatiolle, että teidän pitää oikeasti tehdä nämä asiat, jotta johto pystyy olemaan läpinäkyvä, yritys pystyy olemaan ennustettava ja niin edelleen. Totta kai tärkein niin sanotusti niin kuin vesi siellä kaivossa, niin kun puhutaan B2B-myynnistä erityisesti, on kyllä se kanssakäyminen sen asiakkaan kanssa, mikä ei tietenkään kenellekään yllätyksenä pitäisi tulla, mutta näin se on. Ja mitä tulee sitten näihin aktiviteettien logiointiin, niin tässä on paljon nykyään tosi hyviä toiminnallisuuksia, mistä osa on uudempia, osa on päivittyneitä, ja niistä muutama sana tässä vaiheessa. Me voidaan totta kai siis tuoda kaikki Teams-konferenssit, Google-konferenssit, Zoom-konferenssit, mitä ikinä konferenssiteknologiaa te käytättekään, niin voidaan tuoda suoraan tänne aktiviteettiaikalla, niin nykyään helposti nostaa sieltä sitten tällaisia tärkeitä asioita nopeasti, checkata, että minkälainen juttu on kyseessä ilman, että mun pitää mitään transkriptia kaivella mistään tai edes katsoa summaryä. Mä näen tästä vielä nopeammin kuin mistään summarystä, mistä on kyse. Mutta myöskin sitten totta kai mailit edelleen äärimmäisen tärkeä työkalu asiakaskommunikaatiossa, erityisesti perinteisillä toimialoilla, missä ei ole mitään jaettuja Slack-kanavia on asiakkaiden kanssa vielä välttämättä käytössä, eikä hetkeä tukkaa vielä olemaan, toivottavasti vielä joskus, niin sähköpostit on edelleen tärkeä. Tähän ehkä sellainen huomautus, että tiedostetaan, että tuossa meidän Einstein Activity Capture-tuotteessa, mikä on se automaattien mailien logiointi, on aikaisemmin ollut tiettyjä gappeja ehkä, että se ei ole mahdollistanut ihan kaikkea, mutta siihenkin on tullut kesän aikana iso tällainen toimintamallipäivitys, mikä mahdollistaa sitten nykyään myöskin huomattavasti fiksumman sähköpostien logioinnin, paljon muokattavamman niin kuin routtauslogiikan, että mihin kaikkiin tietoisiin, minkä tyyppisiin diileihin sähköpostien pitäisi lukeutua, sekä se myöskin muodostaa nykyään pysyviä tietueita. Eli sähköpostit ovat nykyään ihan pysyviä Activity Core-tietueita, mitkä automaattisesti logioituu. Ja niistäkin mä pystyn sitten nopeasti katsomaan, että onko niissä jotain tärkeitä asioita mainittu, muun muassa tehty commitmentti, että jotain pitäisi tehdä. Ja kaikki tästä voidaan hyödyntää sen AI:n sitten bensana helposti. Jos haluatte keskustella siitä, että miten nämä kyvykkyydet ovat tässä erityisesti kesän aikana kehittyneet, niin vetäkää hihasta, niin voidaan sitten käydä totta kai läpi teidän kanssa. Tietenkin edelleen tapahtuu sitten paljon myöskin tästä kanssakäymistä sähköpostien ja nauhoitettujen telekonferenssien ulkopuolella. Se on ihan varmasti pitää paikkaansa. Meillä on paljon keskustelua, mitä ei nauhoiteta joko face-to-face kännykässä tai telekonferenssissa ja kukaan ei muista nauhoittaa. Niin totta kai me voidaan sitten erityyppiset tällaiset muistiot, miten ikinä te haluattekaan niitä ylläpitää, niitä muistioita, niin tuoda sitten Salesforceen esimerkiksi Data Cloudin kautta tai muilla integraatiotavoilla, joissa te käytätte meidän tätä perus Notes-toiminnallisuutta, ja ne voidaan sitten yhtä lailla sisään lukea niihin AI-prompteihin, ne manuaalisesti tehdyt muistiot sitten palavereista, mitä käydään. On myöskin olemassa sitten meidän ekosysteemissä tällaisia tuotteita, millä voi sitten nauhoittaa tällaisia kanssakäytöjä keskusteluja, tai jos haluaa olla oikein tämä rudimentari, niin voi se ihan sitten tuolla iPhonein omalla nauhurillakin nauhoittaa, ladata se sitten Salesforceen, sellainenkin on mahdollista. On monia keinoja, pitää vaan tehdä se. Tässä tapauksessa nyt meillä on tämä note täällä, minkä mä jostain palaverista kirjoitin, oikeasti generoin, mutta pystytään sellaista totta kai mukaan ottamaan. Mitä sitten tulee siihen tien päällä liikkumiseen, mikä on pahoittelut, mennään ensin vielä tähän toiseen asiaan. Nauhoitin tuossa demovideon ennen tätä, niin yksi juttu vielä ennen kuin mennään siihen. Niin tosiaan tuossa aikaisemmin me katsottiin pipeline-näkymää, missä me totta kai pystytään sitten näitä vakiokenttiä, niin kuin Next Stepia ja Stagea muokkaamaan, mutta se ei missään tapauksessa tarkoita sitä, etteikö me voitaisiin muokata ihan mitä tahansa kenttiä automaattisesti tai puoliautomaattisesti AI:n avulla, mitkä on teille relevantteja teidän liiketoiminnan tapauksessa. Nyt me esimerkiksi nähdään, että meillä on tässä mun demoesimerkissä tämä Opportunity Risk-analyysi-kenttä, eli me halutaan identifioida kaikki riskisignaalit, mitä liittyy tähän isoon tärkeäseen diiliin, kaikesta siitä datasta, mitä meillä on täällä saatavilla, niin ihan yhtä lailla
se agentti voisi automaattisesti tällaisen kentän päivittää ja tuoda sitten sinne, mutta tässä tapauksessa mä nyt tein sen manuaalisesti, että sen näkee sitten vielä tästä ja generoidaan se riskianalyysikenttä sitten siihen tälleen lennosta AI:n avulla, johon me voidaan sitten totta kai ottaa huomioon kaikki totta kai aikaisemmat datakentät, mitä me ollaan sinne opportunityyn kirjattu, mutta sitten erityisesti kun ne muutoksia asioihin analysoidaan niiden aikaisempien statuksien jälkeen, niin ne aktiviteetit nostaa sitten tärkeyttänsä tosi paljon sitten siinä tilanteessa. Voidaan pyytää totta kai AI, jos halutaan niistä muokkaamaan sitä jonkun verran vielä, tai sitten vaan tehdä sillä tavalla, että AI-agentti automaattisesti hyvin tarkkaan määritellyn promptin perusteella automaattisesti näitä kenttiä ylläpitää. Sieltä pipeline-näkymästä voidaan sitten vaan nopeasti vilkulla, että minkälaisia muutoksia on tehty. Mutta nyt tässä tapauksessa esimerkiksi me täydennettiin tämä melko pitkä, mutta hyvin ekstensiivisesti tilannetta kuvaava tällainen riskisummarykenttä, mikä totta kai voi olla mulle hyödyllistä tietoa ihan täällä opportunity-tasolla, jos on iso merkittävä diili, mulla on paljon fokusta tähän diiliin, mutta totta kai kun se siellä lukee, kun se on AI:n generoima, se siellä lukee joka tapauksessa, niin me voidaan sitten totta kai myöskin hyödyntää sitä tietoa isommissa kokonaisuuksissa. Muun muassa mä voin vaikka myyntijohtajana kysyä tuolta sisäiseltä AI-agentilta, että näytäpä kaikki isot tai tärkeät diilit, missä on identifioitu tämä riski, eli toisin sanoen, missä on niin kuin data sillä tavalla saatavilla, että me pystytään identifioimaan niistä riskejä. Meillä on nyt sitten muutama iso tärkeä diili täällä, yli 1 miljoonan diiliäkin sieltä löytyy, ja sitä kautta mä pystyn sitten myyntijohtajana ehkä nopeammin laittamaan mun fokukseen sinne, missä sillä on isoin impakti. Myyntijohtajana mun pitäisi olla hyvä kyvykkyys auttaa riskien hallinnassa, mitä tulee strategisiin isoihin diileihin, ja mun pitäisi fokustaa totta kai fokukseni niihin kaikista tärkeimpiin, missä mulla on kaikista eniten mahdollista auttaa. Mä voin sitten totta kai, ennen kuin mä toimeen ryhdyn, niin kysyä sitä agentilta vielä lisäkysymyksiäkin siinä. Eli jälleen kerran korostan sitä, että se AI voi tuottaa sekä sitä kenttätason dataa, se voi generoida puoliautomaattisesti tai täysin automaattisesti ihan sinne kenttiin dataa, minkä tahansa lähdemateriaalin perusteella, tai sitten, jos ei kaikkea tietoa haluta tallentaa kenttiin, niin mä voin myöskin sitten lennosta kysyä lisätietoa siltä agentilta siitä sivupaneelista aina. Kumpikaan tapa ei ole oikeampi tai väärempi, se on ihan riippuen siitä, että millä tavalla dataa halutaan hallita, mitä halutaan pysyväksi dataksi ja mikä halutaan olevan taas niin kuin enemmän on-demand dataa. Mutta tosiaan siitä ei pääse mihinkään, että ne aktiviteetit on ne kaikista tärkeimmät, yleensä paikat, mistä sitä niin kuin pitää sitä keskustelua niiden asiakkaiden kanssa löytyä. Muistiot totta kai tosi tärkeää, jos on sellainen toimiala, että käydään tosi paljon face-to-face-keskusteluja, niin se pitää sitten jotenkin sinne saada. Sitä me voidaan helpottaa totta kai tuomalla ne muistiot osaksi niitä AI-prompteja, mutta totta kai me voidaan myöskin sitten kännykällä tehdä niitä muistioita helposti. Tässä tapauksessa nyt mä näytän tosiaan esimerkin siitä, että ollaan tässä webinaarissa muistaakseni aikaisemminkin katsottu esimerkki, mutta meidän on mahdollista kännykällä sitten sanella myöskin niitä asioita ihan lennosta sinne tietueille, joko laittamalla suoraan käskyagentille, jos mä vedän tuon yläpalkin auki mun kännykästä, niin me nähdään tuosta, että se antaa mulle itse asiassa sen pikanäkymän nykyään, että puhu Agentforcelle. Eli mä voin suoraan tuosta pikanäkymästä ainakin iPhoneissa, Androidissa en ole ihan varma miten toimii, mutta iPhoneissa ainakin pystytään vaan suoraan puhumaan tuosta, painamaan niin kuin pikakomennosta auki se Agentforce ja joko ääninauhoituksella antamaan käsky tai kirjoittamaan käsky, että muokkaappa vaikka tämä datapiste, mitä sitten totta kai se AI voi siitä eteenpäin sitten siellä systeemissä hyödyntää. Tai vaihtoehtoisesti voidaan sanella tällainen niin sanottu blurtti, jos meillä on ollut kokous, missä on kaikenlaista puhuttu, ja mä haluan sitten siitä tietoa sitten saman tien nauhoittaa. Me voidaan totta kai sanella ihan tällainen niin kuin jonkinnäköinen muistio ja sitten vaan harnessoida siitä AI:lla kaikki tarvittava tieto, tai me voidaan skipata yksinkertaisesti sekin tarve ja antaa AI:n jo tässä vaiheessa järjestää se strukturoituu formaattiin. Mä oon aikaisemmin näyttänyt työpöydällä, mutta totta kai se voi tosiaan kännykällä tehdä. Mulla on jotain salamanappi tässä kännykkäapplikaatiossa, mikä avaa sen Voice Note-tietueen, ja tähän me voidaan sitten meidän juttumme sanella, eli käytiinpä tuossa palaverissa Laureenin kanssa, diili näyttää hyvältä, päivitä diilin arvo 150 000, todennäköisyys 75%, next step, laita craft business case for management review. Ja kun me se tallennetaan, niin se transcribaa sen, vetää siitä sitten saasta asiat esiin, mitkä on tärkeitä. Voin sen tuosta nopeasti katsoa, että miltä se näyttää, vie se suoraan strukturoituu formaattiin. Ja sitä voidaan sitten totta kai jatkokäyttää näitä struktuurisessa muodossa valmiiksikin olevia tietoja AI-prompteissa, että AI-promptien ei tarvitse perustaa vaan
sähköposteihin tai vaan telekonferensseihin, vaan ne voi olla myöskin yhdistelmä kenttädataa ja epästrukturoitua dataa, eli ja dokumentaatiota, mitä tahansa määrä tietoa, minkä yhteen promptiin voi syöttää, on verrattain suuri. Viimeinen demoesimerkki tosiaan pikkasen tällaista räätälöidymmästä, eli tämä ei varsinaisesti nojaa mihinkään vakiotoiminnallisuuteen. Mä oon tämän demoesimerkin tehnyt jo tuossa alkuvuodesta, kun Agentforce Pipeline Managementti ei ollut vielä vakiotoiminnallisuus, niin mulla on tässä demossa tämä Medpikki käytössä, mikä on melko tai raskas myynnin framework, ehkä yksi raskaimpia mitä on. Monet LinkedIn tällaiset niin kuin sankarit sanoo, että tällaisilla myynnin frameworkilla ei ole tänä päivänä enää merkitystä, ja totta kai ne on siinä mielessä oikeassa, että ne muuttuu ajassa, ostokäyttäytyminen muuttuu ajassa, mutta siitä huolimatta niillä on ehdottomasti edelleen paikkaansa. Mä en usko, että se asia muuttuu miksikään, että ihmiset tai yritykset eivät ilman tarvetta vieläkään osta, vaikka jotkut asiat siinä ostokäyttäytymisessä ovat muuttuneet. Me ei sinänsä sanella, että minkälaisia myynnin frameworkkeja teidän pitäisi käyttää. Varmasti riippuu tosi paljon teidän toimialoista, teidän bisneksistä, teidän myynti tällaisista niin kuin kulttuureista, mutta mikä tahansa se onkaan, me voidaan se sinne luoda. Nyt tässä tapauksessa mä ihan rehellisesti sanottuna en jaksanut tehdä 8 kenttää, ei sitä hirveän kauan olisi mennyt, mutta tein 2 esimerkkiä nyt tähän demoon nyt sitten, meillä on täällä Identified Pain ja Decision Criteria ihan kenttinä täällä Opportunityllä, eli ei vakiokenttiä, custom-kenttiä, mutta ihan yhtä lailla me voidaan sitten harnessoida tämän opparin kyljessä olevista puhelumuistiinpanoista, telekonferensseista, manuaalisesti logioiduista notesista sekä sähköposteista, sekä sitten totta kai myöskin aikaisemmasta kommunikaatiosta, aikaisemmista datapäivityksistä ja sitten kysyä vastausta suoraan AI:lta tämän frameworkin kysymyksiin. Jälleen kerran, joko siinä agenttiikkunassa, se itse asiassa olikin siellä valmiina ehdotuksena, kun mä olin sen aikaisemmin kysynyt, agentti pyrkii ehdottamaan valmiiksi sellaisia kysymyksiä, mitä käyttäjä tyypillisesti kiinnostaa, säästää siinäkin se sekunnin. Voidaan käyttää se vaikka kahvin juomiseen ja sieltä vastaa sitten sieltä reippaasti sen, että miten se näkee tällä hetkellä sen tiedon perusteella, mitä meillä on, että miltä Medpikki tämän opportunityn suhteen näyttää. Mutta jälleen kerran, vielä kertauksena, että varmasti kaikki muistaa, niin me voidaan kysyä sitä agentilta lennossa, tai me voidaan ihan päivittää se kenttätasolle, joko niin kuin puoliautomaattisesti, niin kuin mä teen tässä demossa, ihan vaan siksi mä voin näyttää, kun se tapahtuu, tai täysin automaattisesti taustalla vaikka kerran päivässä, tai miksei 10 minuutinkin välein, jos teillä on astetta höntyisempi myyntiorganisaatio, ja täydentää sitä dataa sitten sinne automaattisesti sen perusteella, minkälaista interaktiota on käyty. Näin. Ja sitten seuraavan kerran, kun myyntijohtaja tulee tätä katsomaan, niin sen sijaan, että sen tarvitsee kysellä siltä myyntihenkilöltä, että oletko sä selvittänyt, että millä asiakas aikoo tehdä päätöksen, niin se todennäköisesti sieltä löytyy. Tai jos ei, niin sitten todennäköisesti me ei voida kauhean korkeaksi määritellä tämän diilin ennustetodennäköisyyttä, kun me pyritään olemaan ennustettava ja läpinäkyvä myyntiorganisaatio. Siinä demoesimerkit tällä kertaa. Katsottiin tosiaan ihan out of the box Feature Agentforce Pipeline Managementia, mitä pystyy sitten käyttämään ihan sellaisenaan, jos haluaa, tai sitä voi sitten viedä pitemmälle, mutta mitä tahansa AIta me käytetään, niin kuin Samuli tuossa kaivoesimerkillänsä ilmaisi alussa, niin jotakin vettä me tarvitaan, ja sillä ei ole enää mitään merkitystä, että mitä systeemejä käytetään, se AI tarvitsee sitä vettä, jotta se pystyy olemaan meille kontekstuaalinen, eikä pelkästään geneerinen apuri. Yksi kysymys Jussille tullut demon aikana. Tiina on kysynyt, miten taklaatte tietosuojan vastustuksen siihen, että e-mailit tuodaan CRM:ään? Moni pitää sitä lainvastaisena. Mielenkiintoinen kysymys. Pakko sanoa, että mulla ei ole kyllä valitettavasti antaa sellaista niin kuin asianajatasosta vastausta tähän, mutta meillä on kyllä varsin paljon asiakkaita hyvin reguloiduilla toimialoilla, niin kuin finanssissa ja puolustuksessa, ketkä tekevät tällaista asiaa, että en usko, että siihen on mitään niin kuin sellaista syytä, miksi sitä ei voisi tehdä, mutta totta kai sitten säilytyssäännöt ja vastaavat on sellaiset, mitkä ehkä saattaa vaikuttaa sitten siihen, että vaikka kuinka kauan sitä voi siellä säilyä. Mutta mä itse en ole törmännyt sellaiseen, että se olisi lainvastaista sellaisenaan.
Kiitos Jussi. Me aina halutaan, että tulee kysymyksiä, mutta nyt täytyy sanoa, että tuli tosi paha kysymys. En olisi kyllä osannut vastata, että mitä se olisi pitänyt vastata. Mutta yleensä nämä on myös sellaisia asioita, kun katsoo sen niin kuin taustan, katsoo sen niin kuin tarpeen, niin sitten sinne haetaan ratkaisu. Onko se, että kryptataan dataa, ei oteta dataa sisään, asetetaan se dataluokitus tietyllä tavalla, että se on GDPR tai niin kuin sensitiiviset luokat, niin näistä se yleensä ratkeaa. Mutta hei, kiitoksia Jussi. Toivottavasti saitte kaikki nyt tuosta niin konkreettisia täkyjä, mistä tässä on puhuttu. Mutta mennään vähän eteenpäin. Mulla on tässä muutama kolmo vielä ja sitten vähän tiivistystä. Eli niin kuin aikaisemmin kävin läpi sitä niin kuin fundamenttikuntoon, aktivoidaan asiat ja sen jälkeen kehitetään toiminnallisuutta. No mitä sitten niin kuin toiminnallisuuksien kehittäminen niin kokemuksen kautta, niin mitä se oikein tarkoittaa? No mä tiivistin tuohon loppuun tuommoisen, mitä mä monesti käyttänyt tässä, että valtameret koostuvat lopulta pienistä puroista. Eli monesti semmoiset niin pienet niin kuin arjen innovaatiot, loppujen lopuksi aika yksinkertaisetkin jutut, ne menee helpoiten käytäntöön, niistä innostutaan, ja kun tulee sitä innostusta, niin tulee myös uteliaisuutta. Tulee uteliaisuutta, uskalletaan kysyä. Eli ei aina tarvitse olla hirveän vaikeita teknisiä juttuja, mitkä oikeasti konkretiaa sitten tuo. Jos miettii teknologiaa, nyt mennään vuosi taaksepäin, 2 vuotta taaksepäin, niin moni semmoinen, minkä kanssa on niin kuin taisteltu, että hei kenttä, täytä se automaattisesti, tuo mulle semmoinen heräte, yritä jotenkin purkaa tämä tietoa ja jäsennä se tänne systeemiin. Ne on ollut aika vaikeita, mutta jos katsoo Jussin demoa, niin se alkoikin näyttää aika helpolta. Sitten tuo vikabulletti, toimikaa yhdessä, käyttäjät, prosessinomistajat, IT, olkaa luovia, olkaa uteliaita. Me ainakin kannustetaan siihen, että kun yhdessä niin kun mietitään sitä asiaa ilman, että mietitään, että se on kuitenkin niin vaikeaa tai sitten tulee iso projekti, niin ei tapeta sitä meidän innostusta siihen. Nämä ei ole oikeastaan enää niin vaikeat juttuja. No okei, me halutaan tämän. No mitäs me sitten lähdettäisiin tekemään? Me ollaan siis konsulttitalo, näinhän me tänä kysytään. No tee meille projektisuunnitelma ja katso sinne lisenssit, katsotaan mitä se budjetti maksaa, paljonko tarvitaan teidän aikaa, meidän aikaa ja miten se voitaisiin tehdä. Mutta pienennetään vähän sitä scopea, eli mennään enemmän semmoiseen niin kuin nopeat onnistumiset kulttuuriin. Eli mä heitin tuohon niin kuin esimerkkejä näistä kokonaisuudesta, tehdään muutamien päivien hanke. Kerrotaan ihmisille, mitä me halutaan tehdä, miksi me halutaan se tehdä, mitä olisi tulossa, otetaan se argumentti sieltä, että no kun ei me saada niitä tallenteita, kun se on niin vaikea träkkää ja droppaa sitten se tallenne sinne järjestelmään. Fiksataan eka tämmöiset, mitkä voisi arjessa olla, että on totuttu johonkin ja ei sitten mietitty sitä, että se voisi tehdä toisella tavalla. Sitten sekataan, että meillä on niin featureit käytössä, jos tarvitaan lisenssiä, niin sitten puhutaan Jussin porukoiden kanssa ja otetaan ne käyttöön, tehdään aktivoinnit. Tehdään pilottiryhmä. Kannattaa tehdä eka, että ei oteta heti kaikille 200 tämä X-kappaletta käyttöön. Otetaan pieni ryhmä, ne innostuu siitä, testataan niiden kanssa, otetaan se pilottiryhmä, sitten lähdetään vaan käyttämään. Mutta sitten kun sitä lähdetään käyttämään, niin totta kai aina kun muuttuu joku, niin se on toimintatapamuutos, se on vähän kulttuurimuutoskin, niin jatkuvasti pitää katsoa, että tehdäänkö me sen mukaan, voisiko jotain vähän parantaa, eikä pidetään sen hyvä liekki jatkuvasti päällä. Ehkä loppukädessä ei puhuta mistään isosta jutusta tässäkään. Mä tein sitten tämmöisen pienen muistilistan, että mitkä on ne teknologiat, kun kuitenkin tämän tallenteen saatte ja varmaan matskutkin saatte, niin mitkä on ne teknologiat, mitä nyt pitäisi miettiä, mitä me voitaisiin käyttää. Jussi, sähän demosit pipeline managementtia ja sitten sulla oli Einstein Activity Capture. No siinä ainakin, ehkä myös tuo mobiiliappi Voice to CRM oli kanssa siinä, että siinä oli erilaisia tallennejuttuja ja mekaniikkoja. Mutta tässä on muitakin sitten, että esimerkiksi niin kuin digesti tai puhelun yhteenvedot, eli tallennetaan muistiot, tekee kirjaukset, sales engagementti, se voi olla, että se on monelle, en tiedä, mä ainakin kokenut, että monelle se ei ole niin tuttu, mutta siinä on, että miten luodaan seuraava tehtävä, ohjataan myyntiä. Jos on semmoista niin high velocity-tyyppistä, että sähköpostisoitto, sähköpostimemosoitto, niin se ohjaa sitä prosessia. Data Cloud, totta kai kaiken koressa, miten rikastetaan dataa. Esimerkkinä, miten profiloidaan liidi, jotta käyttäjä ei tarvitse kaivaa tietoa. Mobiiliappi, Voice to CRM, me käytiin jo läpi. Tuo nyt on aika vanhaa juttua sillä tavalla, että moni on varmaan sanellut autossa muistioita ja ei ole jaksanut kirjoittaa ja sitä kautta saanut datan systeemiin.
Vikakohta, uusi kohta, ei todellakaan pienin niistä, eli Tableau Next. Ja me tiivistetään se siten, että raportit, analytiikka, agentin tukemana, mitä se data kertoo, miksi se on tuossa kulmassa justi, mitä tulee tehdä seuraavaksi. Ja siitä meillä on sitten syyskuussa kanssa webinaari. Mutta jos mä tiivistäisin tätä kokonaisuutta, mitä me ollaan nyt nähty meidän asiakkaissa, mitä me ollaan nähty meillä sisäisesti, mulla on oma kokemus, että tämän tyyppistä toiminnasta alkuun oli ehkä se, että kun mä oon aina kirjannut sinne kaiken maailman juttuja, mutta ei oikein tullut mitään ulos. No kun mä näin nämä teknologiat, niin ehkä mulla oli se, että miten ihmeessä se voi kertoa, että missä tages mä oon, mikä kenttä pitää täyttää, miksi tuossa pitää olla tieto. Mutta sitten kun sitä alkaa käyttää, antaa sille mahdollisuuden. Keskittyy siihen, että kerää sitä tietoa asiakkuudesta, markkinasta, tilanteesta, syytää sen tuonne meidän tänään kuvattuun kaivoon ja luottaa siihen, että se tuote itse hoitaa sen sitten eteenpäin. Eli luotto kokemuksen kautta antaa mahiksen, johtaa siihen, että se oma toimintatapakin siitä listanäperryksestä, kenttänäperystä siirtyykin siihen, että me johdan sitä kokonaisuutta, mitä mä oon tekemässä, ja koko organisaatio, sekä mun pomot, että mun kollegat, että sidosryhmät, niin se data on jatkuvasti kaikilla käytössä. Tähän mä ehkä tiivistän tämän kokonaisuuden. Meillä on aikaa vielä ihan hurjasti, me ei tulla ihan loppuun saakka sitä käyttää, mutta Jussi, me mietittiin tuossa vähän yhdessä, pitäisikö mun tulla sinne, että mä näen sut vai tuutko sä tänne mun viereen? Campfire. Dreamforcessa sitten, milloin se oli 12 eteenpäin, 9 kuukauden päästä suurin piirtein reilu, niin siellä ollaan sitten Campfireissa. Me puhuttiin jostain kohtaa, kun mietittiin sitä, että kun säkin olet vuosia ollut asiakkaalla ja käynyt näitä läpi. Mä oon kertonut aina kanssa kertonut näitä läpi ja monesti tulee vähän sitten se, että no, mihin tämä ihan oikeasti, missä se pihvi ja mitä kokemuksia sulla on sitten asiakkuuksista, kun tämän tyyppistä agentti, AI, luo tietoa tiedosta, päivitä, tämän tyyppisiä keskusteluja on tullut, niin mitä on pitänyt taklata ja mistä nämä asiakkaat ovat oikeasti innostuneet? No sehän nyt on varmaan aika yleistiedossa, että Suomessa on aina osattu tehdä tosi hienoja juttuja, mutta yleensä sitten taas kun puhutaan myyntikulttuurista, niin välttämättä kovin moni ei ole sitä mieltä, että meillä on paras tai eniten tällainen performance-lähtöinen myyntikulttuuri, niin totta kai se on myös iso kulttuurinen tekijä, mutta jotta kulttuuria saadaan muutettua, niin se pitää totta kai sieltä motivaatiosta yksilöiden kautta lähteä se, ja se vaatii totta kai sekä sen tekijäorganisaation motivaatio että sen johtajan oman motivaation ja sitä kautta sen johtajan motivoimisen, mutta totta kai me törmätään usein sellaisiin kommentteihin, että no miksi mä tavallaan täyttäisin sitä CRM:ää, kun vaikka mä täytän sitä, niin kukaan ei katso sitä, jolloin me ollaan sellaisessa tilanteessa, että ei tavallaan kummassakaan päässä sitä organisaatiota sellaista imua ole, mutta siinä pitäisi ehkä ruveta ymmärtämään pikkuhiljaa se, että jos me halutaan pysyä globaalissa tahdissa, missä Suomi ehkä vähän struklaa tällä hetkellä, että me saadaan tuotteita ja palveluita kaupaksi erityisesti ulkomaille, niin meidän pitää ruveta ymmärtämään se, että miten maailman huippuorganisaatiot performoi tässä tapauksessa omistaa se yhteisesti. Sen myyjän näkökulmasta totta kai, kun puhutaan näistä asioista, mistä me äsken keskusteltiin, niin ne voi vaikuttaa nice to have jutuilta, että se pitäisi ehkä osata katsoa isommasta perspektiivistä, että pelkästään se, että mulla lukee Next Step CRM:ssä, niin sitä ei pitäisi kokea administratiiveksi tehtäväksi, vaan se pitäisi myös kokea omaa toimintaa ohjaavaksi tehtäväksi. No ensinnäkin se auttaa jos mulla on monta diiliä, muistamaan, että mitä mun on tarkoitus tehdä seuraavaksi, mutta sitten taas toisaalta, jos sitä ei ole, niin se pitäisi todennäköisesti olla mulle se huolenaihe, että onko tämä oikeasti asia, mikä liikkuu eteenpäin, että se myöskin ohjaa mua. Ja samaten mitä tulee noihin myynnin frameworkkeihin, että jos mä katson sitä mun medpickiä, mä tiedän yhden niistä asioista, niin se on myös itselleni ehkä se brutaali tavallaan herätys toivottavasti siinä vaiheessa, että todennäköisesti tässä on aika paljon tekemistä vielä tässä diilissä ennen kuin tämä oikeasti resultoituu minkäännäköiseksi tulokseksi, että ilman, että me edes mietitään mitään myyntijohtajaa välttämättä siinä tilanteessa. Kyllä. Nostit tuosta 2 asiaa. Mä muistan, kun mä 2017 aloitin Salesforce-konsultoinnin niin asiakkaallista, niin ihan ensimmäisiä lauseita, mitä mä kirjoitin itselle, on se, että muutoskulttuurissa on isoin mahdollistaja. Kulttuuri on kuitenkin ihmiset, se on se tekeminen, se on se yhteisö, totta kai teknologian pitää tukea sitä. Toiset voi ehkä kokea, että kulttuuria kun muutetaan, niin miten ihmiset muuttuu, se muuttuu teolla. Ja niinhän mekin, kun me ollaan yhteistyötä tehty niin loikassa, niin eka ihmiset, sitten prosessit, sitten teknologiat. Ja se vaan pitää kutinsa.
Toinen on tuo Next Step, on sille hyvä esimerkki, että kun monessa myyntiorganisaatiossa on valmennettu myös niin kuin myyntijohtoa ja ollaan kysytty, että mistä sä tiedät, että nämä funnelin opportunityt on oikeasti valideet. Ja moni on sanonut, että jos Next Stepissä lukee jotain järkeä, niin hän uskoo, että se on elossa. Jos siinä ei lue mitään, tai se on jotain vanhaa viime vuoden syyskuussa, niin sitten hän soittaa kyllä sille henkilölle. Ne on pieniä juttuja, ja jos kone pystyy automatisoimaan sitä, siihen luottaa, niin jälleen kerran koko organisaation pitäisi olla tyytyväinen siihen, että tiedetään se tilanne. Just näin. Tietenkin itse kun katsoo tätä näkökulmaa, on viettänyt globaaleissa softayrityksissä edes 10 vuotta, niin en edes tiedä oikeastaan mitään muuta kulttuuria kuin tämän, että millään ei ole niin paljon väliä kuin ennustettavuudella ja läpinäkyvyydellä ja sellaisella niin kuin accountabilityllä tietyllä tapaa, että siis sehän on suorastaan niin kuin yksi tärkeimpiä tehtäviä meillä on olla ennustettavia. Kyllä. Ja niin kuin myyntijohtajan sitten taas näkökulmasta, niin siihen menee hirvittävästi kaikilta ylimääräistä aikaa, jos niitä asioita pitää ruveta kyselemään. Sen että kone pystyisi tekemään sitä automaattisesti, ei pelkästään sen takia, että mä voin vahtia, että onko ihmiset nyt niin kuin lähettäneet sähköpostia ja tällaista, vaan todennäköisesti myyntijohtajana myös sun aika ja effortti on rajallinen, ja sun pitäisi jotenkin kyetä joka päivää priorisoimaan se, että missä sun on mahdollisuus vaikuttaa eniten. Ja niin kuin tässä tapauksessa vaikka, että jos me yksinkertaisesti katsotaan, että missä diileissä vaikuttaa olevan eniten realistisia identifioituja riskejä ja mitkä niistä on isoimpia ja tärkeimpiä, ja se kone antaisi mulle edes jonkinnäköisen osviitan siitä, niin se olisi todennäköisesti mulla aika paljon jo parempi tilanne kuin se, että mä vaan mietin, että no mitä mä voisin vaikka tänään tehdä. Kyllä. No on kaikki hyviä esimerkkejä siitä, jos on datasysteemissä, insight-systeemissä, niin noi tulee mahdolliseksi. Mites Jarmo, meidän hosti, onko meille tullut kysymyksiä? Ei kysymyksiä. Niin, ehkä tästä loppuun voisi sanoa vielä, että tätä voisi totta kai niin kuin laajentaa. Nyt me keskityttiin tähän niin kuin tavallaan ensimmäiseen skooppiin tänään, että totta kai on hyvä, että sitä dataa siellä on, ymmärretään se luo läpinäkyvyyttä ja luotettavuutta, se luo myös yhdenmukaisuutta, että pelkästään yksi kaveri ei noudata myyntimetodologiaa, mitä muka kaikki noudattaa. Me nähdään paljon selkeämmin, että toimii yhdenmukaisesti sen sillä tavalla, kun on määrätty ja toivottu, että toimitaan, mutta sitä voi viedä myöskin pitemmälle siinä, että aika harva organisaatio tänä päivänä osaa koherentisti vastata siihen, että miksi vaikka nämä 10 diiliä hävittiin. No ehkä niillä on jotain muistiinpanoja, voi olla tuoreessa muistissa joku haava niistä diileistä, mutta jos te katsotaan vaikka vuoden päästä, ei kellään mitään käsitystä enää, että mitä ne edes oli ne diilit, mitä hävittiin. Mutta miettikää sitten, jos tätä veisi vähän pitemmälle, ja sen sijaan, että meillä on muistikuva tai ei välttämättä edes sitä, ehkä joku drop-down-kentän valinta competitor, niin meillä olisi sen sijaan paljon dataa niiden diilien takana ja sitten se lopputulema, ja me pystyttäisiin AI-analytiikan avulla ristiin vertaamaan sitä, että minkä tyyppisiä keskusteluja, tilanteita ja asioita tässä diilissä tapahtui, mikä hävittiin versus tässä, mikä voitettiin, ja sitä kautta yrittää tehdä vähän isompaa analyysiä, että minkä tyyppisissä tilanteissa meillä on parempi todennäköisyys voittaa ja viedä se tavallaan paljon pitemmälle se organisatorinen ymmärrys niin kuin niistä keskusteluista ja tilanteista, mitkä on hävitty, mitkä on voitettu. Kyllä, hyvä. Mä luulen, että me jätetään tähän. Hei, kiitoksia. Kiitos ja kaikille niin toivottavasti kaikille tuli ajatuksia, vähän niin kuin semmoista, hei, mä oon kuullut näistä, mutta joku kerrankin laittaa ne konkreettisesti esille. Me autetaan, puhutaan, jutellaan, katsotaan mistä lähdetään liikkeelle, niin eiköhän tästä kaikille löydy jotain arkea ja kokonaisuutta helpottavia asioita. Vikana kohtana tietysti täytyy aina mainostaa, että Tableau Nexti, mitä tuossa mainitsinkin, analytiikka, joka johtaa tekoihin ja tekoäly taustalla, niin ensi kuussa on siitä sitten webinaari. Me pyritään rakentamaan näitä siten, että tässä olisi joku tietty jatkuvuus. Tässä on aika fundamenttijuttuja, mitkä kannattaa ja pitää olla taustalla kunnossa. Sitten mennään vähän kehittyneempiin eteenpäin, niin seuratkaa meidän webinaareja. Näissä on kiva jatkuvuus, kun nämä katsoo kaikki läpi, niin aika kiva hoppikirja matsku on käyty läpi. Mutta mun puolesta ei muuta kuin nauttikaa myöhemmin myös tallenteesta, pistäkää jakoon ja me nähdään sitten meidän tulevissa webinaareissa. Kaikille kivaa päivää. Moi!